Nollatila-elämässä puhutaan paljon resilienssistä, sisusta ja jaksamisesta. Siitä, miten me kestetään pysyväksi muodostunutta epävarmuutta ja miten me johdetaan itseämme paineen alla. Jos meillä on liikaa sisua, niin se voi johtaa siihen, että me ylivenytetään itseämme, sairastutaan, tehdään itsellemme tosi paha juttuja, joudutaan burnouttiin. Siis voidaan lopulta kuolla. Että me vedetään itsemme niin linkkuun, että sieltä ei enää pääse, sillä että me ollaan niin helvetin sisukkaita. Tänään puhutaan sisusta uudella tavalla. Lempeästä vallasta, varjosisusta, intohimosta ja kunnianhimosta. Meiltä puuttuu iso osa tällä hetkellä semmoisesta laajasta keskustelusta siitä, mikä synnyttää ihmisessä voimaa. Ja sisu ohjaa meitä sinne kehollisuuteen ja siihen meidän subjektiiviseen kokemukseen, somaattiseen kokemukseen. Mutta myös traumasta, kehoälystä, hermostosta ja siitä, mikä ihmisessä todella kantaa silloin, kun kaikki perinteiset voimat on lopussa. Ja sillä strategialla ei ole lopulta mitään väliä, jos me ei osata johtaa sitä strategiaa oikeasti, mikä on tässä meidän välissä. Sitten kun se meidän hermosto lyö kiinni, meiltä katoaa luottamus, niin me ei olla aina yhteydessä, meidän dialogi katkee. Niin me ei voida silloin tehdä niitä juttuja, mitä se firma, tiimi haluaa oikeasti tehdä. Työelämä on tullut tiensä päähän. Ei ihmisten vuoksi, vaan siksi, että järjestelmät, joiden varaan työ on rakennettu, eivät enää kanna. Riittää jo. Tämä podcast ei ole keskustelu. Tämä on nollaus. Nollatila on tila ennen uutta. Se ei ole passiivinen. Se on valmiustila. Me emme hoida oireita. Me kirjoitamme uuden järjestelmän. Olipas ihana päästä taas nollatilaan ja havaitsemaan aika erikoislaatuisen mielen luonteen. Tällä kertaa se oli kyllä aika rauhallinen. Elisabeth Lahti, miten sä pääset nollatilaan? Varmaan ehkä sillä tavalla, että mulle se tuntuu semmosena, että mä maltan pikkusen hellittää. Ja jos mä kuvaisin sitä, että miltä se tuntuu vaikka arjessa ja ihan nyt vaikka tässä, kun ollaan sun kanssa, niin ihmisenä, joka on kulkenut pikkusen etukenossa suuremman osa elämää, että on ollut kiire tai hirveä halu kokea elämää ja että se vähän menee tälle eteenpäin, niin se nollatila on mulle semmoinen, että mä muistan hidastaa vauhtia ja mä vähän istun sinne mun omaan kehoon. Ja siinä jollain tavalla mä tuun jotenkin enemmän vähän itsekseni. Ja tuun myös samalla enemmän tietoiseksi sitä, minkä kaiken osa mä oon. Enkä ole jumissa siellä, että hei, nyt pitää olla fiksu, nyt pitää olla charmikas, nyt pitää olla älykäs ja kaikkea tuommoista. Ja sä pääset irti itsestäsi. Joo, irti mielestä, siitä apinamielestä, mikä juoksee niissä lianeissa, mutta ehkä enemmän itsekseni, joka on siellä kaiken sen alla. Mä fiilistelin tosi paljon tätä podcastin nimeä tuossa, siis nollatila. Tämä on siis ihan fantastinen, että sinne se ego ei itsestään halua mennä. Ja se, että mitä se nollatila symbolisoi, on se, että mikä on se paikka, missä me voidaan olla hetki vähän aikaa vapaita. Siitä kaikista ajatuksista ja käsitteistä ja teorioista, jopa siitä, että kuka me ollaan ja meidän pitäisi olla. Että sehän tuo paljon semmoista stressiä tosi monelle meistä. Jopa vaikka tämmöinen tilanne, missä mä saan olla siis ihanan ihmisen kanssa, niin tämä on kuitenkin semmoinen, että aivot ajattelee, että tässä pitää nyt hirveästi suoriutua, mutta kun se kääntyy helposti itseään vastaan, niin tossakin semmoinen, että voi laskeutua siihen nollatilaan, niin hermostollisesti se mahdollistaa sen, että me voidaan itse asiassa kokea jotain yhdessä ja suoriutua myös paremmin näiden meidän aivojen kanssa. Kiitos. Ihanaa, että sä oot näillä penkeillä, näillä sohvilla, nollatilassa mun kanssa. Kiitos. Elisabeth Lahti, sä oot maailman ensimmäinen sisututkija, kansainvälinen keynote-puhuja ja tekniikan tohtori.
Sun työstä on kirjoittaneet The New Yorker, BBC, Forbes ja Scientific American. Sä oot puhunut Stanfordilla, Berkeleyssä, Fortune 500-organisaatioissa ja TEDx:ssä. Sä oot tehnyt maailman ensimmäisen tohtoritason tutkimuksen sisusta Aalto-yliopistossa vuonna 2022. Aikamoinen lista. Mutta sun matka sisun äärelle ei alkanut akateemisesta uteliaisuudesta. Se alkoi omakohtaisesta kokemuksesta. Sä olit 29-vuotias ja susta tuntui, että sun voimat oli käytetty kokonaan loppuun. Mä oon lukenut, että sä esitit silloin itsellesi yhden kysymyksen, josta tuli koko sun tutkimustyön siemen lopulta. Ja se oli se, että miten ihmiset selviytyy äärimmäisistä vastoinkäymisistä. Voisit sä, Elisabeth, viedä meidät siihen hetkeen, mistä se kysymys nousi? Toi tilanne, mitä kuvaat, niin yksi sellaisia oikeastaan maailman universaaleimpia tilanteita, että me kohdataan kaiken aikaa jonkunnäköisiä vastoinkäymisiä ja sitten jossain kohtaa yksinkertaisesti saattaa olla vaan niin paljon, että sitä on enemmän harteilla kuin jaksaa kantaa. Ja siinä kohdassa ne saattaa tuntua hirveiltä asioilta, mitkä haluaisi työntää pois, mutta mitä oppi niin kuin siitä ja mitä on oppinut miljoona kertaa sen jälkeen, että ne on just niitä tiloja ja hetkiä, jossa me usein lähdetään kysymään tosi syvällisiä kysymyksiä elämästä, itsestämme, kuka me oikeasti ollaan. Ja sieltä voi avautua seikkailu, niin kuin mun kohdalla kävi. Ja toi hetki Nykissä, niin se on ollut semmoinen vedenjakaja mun elämässä, että mä kävin silloin läpi yhtä elämäni rankinta aikaa ja semmoista oman identiteetin murtumista ja olin jonkunnäköisessä omanlaisessa burnoutissa ja kävin tosi rankkaa väkivaltatraumaa läpi siinä kohdassa. Ja kun se matka alkoi, niin olisin ikinä uskonut, että millaiseen, kyllä mä käytän sanaa seikkailu siitä, se on johtanut. Ja toi kysymys, mikä oikeasti oli semmoinen, että siis se valvotti mua öisin. Et siksi se on jäänyt niin vahvasti mieleen. Että siis miten ihmiset selviää, kun meillä on tämä fiilis, että mä en niinku mistään pysty raapimaan lisää sitä voimaa. Ja kun mä katsoin itseäni, mä katsoin mun ulkopuolelle, niin mä näin, että siitä huolimatta ihmiset herää aamulla, laittaa itsensä tekemään ne jutut, menee töihin, seuraa unelmia, nuolee haavat, itkee välillä, tiedätkö, lepää ja jatkaa. Että tähän tapahtuu jatkuvasti uudelleen ja uudelleen. Ja tämä oli se ilmiö, jota mä halusin lähteä tutkimaan siis ennen kaikkea ihan itseäni varten. Että mitä semmoisia työkaluja voi olla, mitä mä voisin käyttää. Mulla ei ollut silloin minkäännäköistä taustaa. Mulla oli siis sosiaalipsykologiasta valmistunut aikaisemmin maisteriksi, mutta sehän on enemmän tämmöistä ihmisten välisyyttä, yhteiskunnallista. Niin siinä vaiheessa vielä ei ollut luettu yhtäkään ei self-help-kirjaa. Että sieltä se matka lähti sitten. Ja sieltä on löytynyt kyllä kaiken näköisiä työkaluja, josta on sitten tullut oman elämäntyön semmoinen kivijalka. Nautin edelleen syvästi siitä, mitä saan tehdä sisun parissa ja sisäisen voiman parissa. Ja kyllä mun on niin pakko sanoa, että siis onhan siinä nyt tullut pitkää matkaa kuljettua ja tutkittua ja kaikkea. Ja joskus kun menee lavalle, niin joku on esitellyt niin, että tässä on tämmöinen sisun asiantuntija, johon mä sitten kyllä melkein aina muistan korjata sen, että siis niin minäkin olen sisun asiantuntija. Että meillä on Suomi täynnä sisun asiantuntijoita. Että en nyt yritä laittaa itseäni niin pois bisneksestä, mutta siis meillä on kaikilla ihan valtavasti tietoa siitä. Mä tiedän, mistä sä puhut. Mulla ei ollut ton tyyppistä kokemusta. Mulla on ollut työuupumuskokemus, joka oli niin yksinäinen kokemus ja niin kertakaikkisen yllättävä, että mä en koskaan ajatellut, että mä voisin nousta sieltä ylös. En ikinä. Ja se kesti 3 vuotta, mutta se tuntui 30 vuodelta. Ja mä pohdin silloin tosi paljon, että mikä on se vaihde, joka sieltä löytyy, joka nostaa mut vielä sieltä ylös. Ja jos ajatellaan tota hetkeä niin kuin sulla,
niin mistä sun sisukkuus silloin nousi? Mistä sä sait sen vaihteen? Vitsi, kun tuohon voisi vastata jotenkin sillain niin kuin yksinkertaisesti, että hei, tämä oli se työkalu tai joku, mutta mä uskon, että monella ehkä resonoi se, kun sanoo näin, että kun me ollaan siellä tosi haastavassa ja vaikeassa paikassa, niin sehän vähän niin kuin kutoutuu pienistä jutuista, yksi hengenveto, että se sydän lyö, että tälläkin hetkellä siis mikä määrä meidän kehossa tapahtuu toimintoja, jotka pitää meidän elämänvoimaa yllä. Että se meidän elämänvoima ja se keho, mikä itsessään on se moottori, joka vie tätä. Ja sitten siihen päälle kutoutuu sosiaaliset suhteet, se, että sulla on jossain kohdassa se yksi oikea ihminen, kenen kanssa voit jutella, saat sieltä jonkunnäköisen pienen hengitysnollatilan jälleen kerran. Et silloin kun me ollaan siellä tosi vaikeassa paikassa, niin se on vähän semmoinen, niin kuin menisi pimeään metsään. Ja tämä on oikeastaan se syy, miksi mä lähdin tutkimaan siis nimenomaan sisua, koska silloin huomasin, kun törmäsin tähän käsitteeseen, että siitä ei ollut empiiristä tutkimusta, vaikka se on 500 vuotta vanha suomalainen käsite, yksi meidän kielen keskeisimpiä sanoja, määrittää meidän kulttuuria. Ja siitä ei ollut mitään muuta kuin tämmöisiä niin kuin anekdootteja, kirjoja, löytyi paljon sisurekkauton kuvia, sisupastillin kuvia löytyi silloin paljon netistä. Ja sitten kun mä juttelin ihmisten kanssa heidän vaikeista kokemuksista, niin mä huomasin myös sen niin kuin itselläkin, että on tosi vaikea mennä nyt tästä hetkestä takaisinpäin kuvaamaan se, että mitä siinä semmoisella syvällä tasolla ihan oikeasti tapahtui. Ja se liittyy myös siihen, että sisu on, mennään varmaan syvemmin siihen käsitteeseen ehkä myöhemmin, mutta että se on hieman mystinen. Ja se niin kuin liittyy myös siihen, että miksi sitä on ollut niin vaikea selittää, koska se kokemus, mihin se viittaa, ei ole semmoinen, joka voidaan laittaa tuohon halkipoikki ja pinoon, vaan se liittyy siihen meidän ihmisen mysteeriin selviytymiseen samalla kuin rakkaus. On tosi suuria teemoja. Mutta se on sisäistä. Jotain voimaa, joka on hyvin sisällä tuolla meidän oikeastaan voisi sanoa melkein ytimessä. Se on jotain ydinmehua. Kyllä. Jotenkin näin mä sitä itse ajattelen. Jos mennään vähän taaksepäin, Pennsylvaniasta tuli sun seuraava etappi. Sä pääsit Martin Seligmanin perustamaan positiivisen psykologian ohjelmaan ja päädyit tekemään ensimmäisen tieteellisen tutkimuksen sisusta. Mikä sai sut viemään sun oman traumakokemuksen tieteen kysymykseksi? Mä jopa sanoisin tuohon, että se ensimmäinen tutkimus, siinä lähdettiin hakemaan sitä, että mitä sisu on käsitteenä. Mä keräsin dataa siihen ja siihen tuli siis ihan valtava määrä, niin kuin 1600 vastausta, jonka keskellä mä sitten hukuin ja sieltä pääsin pikkusen löytämään niitä teemoja. Mutta mikä sai mut viemään sen oman kokemuksen? Siis varmaan se, että mun ohjaaja Angela Duckworth sanoi tosi viisaasti mulle silloin alkuaikoina, kun lähdin tekemään sitä, että tämmöinen lause, että research is me search. Eli kaikki tutkimus, kaikki mihin me fokusoidaan meidän huomio, varsinkin jos se vaatii tosi paljon sitoutumusta ja sitä sitkoa ja sisua, niin kyllä sen täytyy olla jotain, mikä on meille itselle merkityksellistä, mikä liittyy meihin. Kyllä se kuitenkin on niin, koska se kun me ymmärretään itseämme ja opitaan tuntemaan, niin se on se, mikä me viedään myös tiloihin muiden ihmisten kanssa. Et siksi ihmistuntemus, itsetuntemus on tosi tärkeää. Sinnekin voi tietysti hukkua, että se voi olla niin kuin loputon järvi, minne voi sukeltaa ikuisesti. Että siinäkin jälleen tasapaino, että on niin kuin minä ja on me. Mutta se lähti mun kiinnostuksesta ymmärtää, mitä oli tapahtunut ja myös siitä, että koska se traumasta selviäminen, sen kokeminen ja sisu on niin universaaleja ilmiöitä, että minne mä vaan ikinä katson, niin mä näen, että jokaisella meillä on joku tarina jostain tuommoisesta selviytymisestä ja myös siitä, että me joudutaan käsittelemään jotain, mitä on tapahtunut, mikä sitten saattaa niin kuin seistä jonkun tiellä, mitä voisi tässä hetkessä olla laajemmin tai runsaammin tai rennommin meissä. Sulta ilmestyi viime vuonna kertakaikkisen upea kirja Sisun alkemia, tarinoita elämästä, voimasta ja elämänvoimasta. Mä rakastan tota elämänvoima-sanaa niin paljon. Se avasi mulle sisun ihan uudella tavalla. Mennään siihen
kohta syvemmin sisään. Sä kirjoitat siinä kirjassa, että sisun kokemuksen kuvaaminen sanoin on kuin yrittäisi puhua arkkitehtuurista morsettamalla. Ja myös sisu on sisäisyyden resurssi. Sanat auttavat hahmottamaan maailmaa, mutta ne saattavat myös kangistaa meidät kaavoihin. Eli ei yritetä käsitteellistää eikä esikäsitteellistää tänään liikaa, koska sisu on ennen kaikkea tunne ja kokemus, eikö niin? Mutta me ehkä kuitenkin tässä aluksi joudutaan ihan vähän avaamaan näitä käsitteitä, koska sisu on aika subjektiivinen kokemus ja myös nämä käsitteet on ihmisille erilaisia ja ymmärretään eri lailla. Jos me määritellään termejä, mä rakastan siis sanoja todella paljon. Mä voisin olla sanojen ytimessä vaikka kuinka pitkään ja niiden merkitysten ytimessä. Kun mä aloin tutustua sun työhön, mulle tuli täytenä yllätyksenä, että sisu-sanan vanhimmat merkitykset on sisus ja sisällä oleva. Mä olin yhdistänyt sen aina voimaan, puristukseen ja suorittamiseen. Tämähän on siis tosi kiinnostavaa ja opin sitä kautta, että Daniel Jusleniuksen vuoden 1745 sanakirja selittää, että sisukunda tarkoittaa sisäelimiä, joissa voimakkaat tunteen ilmaukset syntyy. Mitä sä sait selville, kun sä aloit tutkimaan tota sanaa? Voi vitsi, tämä on sisu ja tämä matka on ollut semmoinen, joka on määrittänyt mua ehkä ihmisenä enemmän kuin moni muu juttu, koska se on vienyt mut tutkimaan ei vaan sitä käsitettä, vaan sen mukana ottanut mua kädestä ja vienyt tutkimaan sitä, että miten mä itse niin kuin koen, mitkä on mun ajatukset siitä, mitä sisu on. Mullekin se on ollut puristamista, suorittamista, vääntämistä ja se tulee mun omasta persoonallisesta historiastani ja ehkä vähän eteläpohjalaisuudestakin. Siitä, että on pitänyt selvitä ja on myös ollut aina semmoinen tosi niin kuin, sisukas hahmo itselleni. Niin se matka on tullut just tuolta, että mikä on se syvempi merkitys. Eli kun sisu tulee sanasta sisus, niin siinä oikeasti mennään sinne, että mikä on kaulasta alaspäin. Että jos Esa Saarinen sanoo ihanasti, että mennään hänen viimeisin kirja sieltä taitaa lukea näin, että jos olisi niin kuin ovi, niin sen oven yläpuolella lukisi ajattelu. Esan juttuun mennään niin kuin ajattelun ovesta, niin sisu on, siinä lukisi kokemuksellisuus. Sinne mennään jonnekin sinne syvemmälle, otetaan se hissi täältä sinne S-kerrokseen tai kellariin. Ja miksi tämä on todella hyödyllinen käsite itse asiassa tässä hetkessä ja niin kuin noin psykologian saralla muutenkin on se, että me ollaan perinteisesti psykologiassa tietenkin sen historiasta johtuen tutkittu nimenomaan ihmisen mielen sisäisiä asioita, ajattelua, kognitiota, mielen prosessointia ja se on vain puolet tarinaa. Että se, mikä on jäänyt pois tosi pitkään sieltä, on sellainen teema, joka nyt on niin kuin paljon tullut esille, on siis meidän kehollisuus, subjektiivinen tunnekokemus, intuitio, interoseptio, joka viittaa semmoiseen, että me pystytään havaitsemaan, mitä meidän kehossa tapahtuu. Lämpötilan nousu, sydämen sykkeen nousu, jännitystila, rentous ja kaikki tämmöinen. Ja interoseptio muuten on sana, joka tulee vuodelta jo 1906. Että on ollut pitkä ja hidas tämä matka siihen, että me ollaan löydetty työkaluja, käsitekahvoja, mutta se, että ihmisen ajattelu kääntyy tosi hitaasti. Ja esimerkkinä, mikä on ihan kiva antaa tähän, että vaikka kun tänä päivänä puhutaan onneksi tunteista tosi paljon ja työpaikoilla niitä tutkitaan, tekoälys mukana siis ihan joka paikassa, niin tunteet vielä 50-60 vuotta sitten oli teema, joka ei todellakaan sopinut vakavasti otettavaan akateemiseen tutkimukseen. Ja satoja vuosia sitten tunteet oli rajattu, ja mä mainitsin siellä kirjaskin tämän, että vanha suomalainen sana, mikä viittasi tunteisiin, oli syövä piru. Siis semmoinen, joka niin kuin jäytää ja syö, se on missään nimessä positiivinen, ne pitää työntää pois meistä. Ja se kuvaa sitä matkaa, joka meillä on ollut, että me ollaan siellä mekanistisen ajattelun sisällä
jossa me ollaan nostettu järki tosi ylös kehon ja tunteiden kustannuksella. Ja se ongelma on siinä se, että kun me työnnetään mikä tahansa liian kauas tai pois, niin se menee epäbalanssiin. Ja mieli ilman sitä, että siinä on myös se keho läsnä, niin se on todella hukkateillä. Ja sitten myös se, että jos mennään vaan kehoon ilman mieltä, niin sama tapahtuu. Niin se, mikä on mielenkiintoista tässä hetkessä ja mihin Sisu viittaa, on, että se on kutsu lähteä tutkimaan sitä, että mitä niin kuin sisäinen voima ja tuommoiset, kun meillä on käsitteitä niin kuin mielenlujuus, tahdonvoima, englannin kielen sana grit, jota Angela Duckworth tutkii ja viittaa sinnikkyyteen ja periksiantamattomuuteen, että pitkällä tähtäimellä päivästä toiseen me tehdään ne jutut. Ja siinäkin on kyse nimenomaan semmoista niin kuin mielenhallinnasta ja muusta. Niin, että meiltä puuttuu iso osa tällä hetkellä semmoisesta laajasta keskustelusta siitä, mikä synnyttää ihmisessä voimaa. Ja Sisu ohjaa meitä sinne kehollisuuteen ja siihen meidän subjektiiviseen kokemukseen, somaattiseen kokemukseen. Mulla rupesi tuntua, kun sä puhuit, täällä näin alempana vatsassa, ehkä tuossa sydämen seuduilla se sisu. Ja mä yritin etsiä, koko ajan kun sä puhuit tuossa, mä yritin etsiä, että missä se ydin on siellä, missä se ydinmehu asuu siellä. Eli se on niin kuin ennen kaikkea tunneilmiö. Toi on tosi kiinnostavaa, että miten se on muuttunut ja mun mielestä on mahtavaa, että tieteen luonne on jatkuvasti itseään korjaava, että nyt voidaan puhua kehollisuudesta myös. Sun kirja Sisun alkemia alkaa Aikido dojolta. Sanotaanko se dojo, eikö niin? Millainen sun oma suhde on kehollisuuteen? No tosi kyllä täytyy sanoa ristiriitainen, että on tullut tässä kohtaa on semmoinen tosi syvä suhde, on kyky sanottaa, on löytynyt sitä omaa kieltä sille, että miltä se tuntuu. Mä teen suurimman osan kaikesta oikeastaan omasta tutkimustyöstä kehollisin menetelmin tällä hetkellä. Aikido on yksi. Se on mulle tapa pyrkiä ymmärtämään, miten energia tuntuu, liikkuu ihmisten välillä. Puhun energialukutaidosta, joka saattaa olla vähän semmoinen höttöinen termi. Mutta jos sitäkin avaa, niin jos ollaan ihan rehellisiä, niin mehän kaikki, niin kuin me puhutaan energiasta kaiken aikaa. Että jollakin on hyvä energia, jollakin on huono energia. Kun me aamulla syödään, tiedätkö, niin me otetaan joku paketti käteen ja siellä lukee, että paljonko sillä on energiaa. Mitä me laitetaan sisään ja sitten se energia vähenee, kun me käytetään sitä. Niin se, että energiaa voi myös pyrkiä tietoisesti ymmärtämään niin, että kun me tullaan ihmisten kanssa johonkin tilaan, me voidaan huomata, että missä me itse ollaan ja samalla tuoda semmoinen, että me voidaan virittyä toisen ihmisen siihen energiaan ja voidaan silloin kokea enemmän semmoista yhteenkuuluvuutta ja ollaan samalla sivulla. Niin Aikido on mulle ollut työkalu lähteä tutkimaan sitä kehollisesti, mutta se ei ole aina ollut näin. Että mulla on kestänyt itsellä tosi pitkään tulla oikeastaan minkäännäköiseen ihan oikeaan kehoyhteyteen. Että mä oon ollut tosi paljon mun mielessä ja päässä tietenkin tutkijana. On semmoinen, että tykkään pyöritellä käsitteitä ja mä oon siis niin kuin ajatteluaddikti. Samoin. Ihan niin kuin täysin vähemmän nykyään. Että nykyään siellä on enemmän nollatilaa, tosi paljon enemmän. Mutta että jopa tämän sisun käsitteen kohdalla, niin mua hymyilyttää niin kuin sanoa, että kun mä oon nyt 13 vuotta sitä tutkinut, sillä että se on ollut se mun ykkösjuttu. Ja mä oon tutkinut sitä oman kokemuksen kautta, ultrajuoksu ja kamppailulajit oli myös osana mun väitöskirjaa. Että mulla on kestänyt yli 10 vuotta tulla sieltä sisun ulkokehältä. Että mäkin oon ajatellut sitä mielen kautta, koska munkin tausta ja traditio, niin kuin historia oli siellä sosiaalipsykologiassa ja soveltavassa psykologiassa, eli mielen keinoin pyrin ymmärtämään jotain, joka oli kehollista. Niin se on ollut oikeastaan viimeisten vuosien aikana vasta, että mulle on itselle lähtenyt laskeutumaan se, että sisu oikeasti viittaa johonkin semmoiseen, jota ei pysty selittämään vaan käsitteiden kautta ja järjellä. Se liittyy johonkin, mitä voisi kutsua, että kun se on tervettä, niin se on osa meidän kehoälyä. Nyt kun puhutaan tekoälystä kaiken aikaa, niin se, että sen kumppani, joka on tosi tärkeä, on se, että me tullaan tietoiseksi meidän kehoälystä ja kehitetään sitä. Mä oon matkalla tonne kehoälyyn. Joo. Siis mä oon tosi paljon omassa päässäni. Ja jos ajatellaan, että
mä oon ajatellut, että meidät on kaikki vähän koodattu eri tavalla. Mä oon ajatellut, että mut on koodattu vähän niin kuin vartijaksi. Mä jatkuvasti tarkkailen omaa sisäistä ja ulkoista maailmaa. Mun hermosto on todella herkkä. Mä kontrolloin asioita tosi paljon. Mä tiedän, että mä en voi kontrolloida 90% niistä asioista, joita mä yritän kontrolloida. Silti mä teen sitä, koska musta tuntuu, että mä oon se yhteisön ikään kuin vartija. Siellä on niitä sotureita ja sitten siellä on niitä strategeja ja niin edelleen. Jokaista on tarvittu. Mutta se rasittaa aika paljon mun hermostoa koko ajan. Ja mä huomaan, että kehollisuudella mä pääsen siitä pois. Esimerkiksi tanssimalla tasabiittiseen teknobiittiin 24 tuntia. Mä saatan olla ihan oikeasti 12 tuntia tanssilattialla. Ja se on vapain hetki, mitä mä elämässäni koen. Ja jos mä ajattelen sisua, että mikä olisi kaikista sisukkainta, mitä mä voisin tehdä, niin se olisi irtipäästäminen. Ja se on kaikista vaikeinta. Mä oon kokenut sen muutaman kerran ja se on ihan ihmeellinen kokemus. Mikä yhteys on luottamisella ja sisulla? Onko siinä yhteyttä? Siis kyllä mun oma kokemus kertoo, että siinä on ehkä se yksi syvin yhteys suorastaan. Että jos mä miettisin, että jos mietit, mikä on niin kuin mulle ollut sisukkainta ja rohkeinta, mitä mä oon ikinä tehnyt, niin se oli aikanaan silloin, että mä kerroin mun tarinan sellaisena kuin se oli. Että mä puhuin siitä väkivallasta, lähisuhdeväkivallasta tosi mittavasti, että se juoksu oli osa aktivismia ja siis sehän meni niin kuin tosi isolla vaihteella sitten se koko juttu. Sitten ehkä mä sanoisin, että seuraavaksi rohkein juttu, kun ihminen toipuu siitä, että sun luottamus on rikottu niin rankasti. Se voi tapahtua meille siis lapsuudessa, kotona, se voi tapahtua jossain ihmissuhteessa, koulussa. Mitkä niitä onkaan näitä hetkiä, missä me tavallaan tiputetaan toisemme. On ne sitten niinku isompia tai pienempiä tai suurempia, fyysisiä, henkisiä, mitä ne onkaan. Että kyllä me ihmiset ollaan aika niinku valitettavan hyviä tiputtamaan toisiamme ja tulee näitä säröjä. Niin se toiseksi rohkein juttu on ollut oikeastaan sen yli 10 vuoden sisumatkan, että mä oon koko ajan pysynyt itselleni uskollisena siinä, että siinä eheytymisen matkalla, että mä en ole jättänyt kesken sitä. Ja sitä kautta on löytynyt se paikka tai nollatila uudestaan, mikä on oikeastaan se, missä pieni lapsi on. Että sehän on se alkuperäinen nollatila. Että mä oon uskaltanut luottaa uudestaan. Mun usko ihmiskuntaan on palautunut. Ja siis jopa tämän skeidan keskellä, mitä me nähdään meidän ympärillä tällä hetkellä, niin mulla on tosi vahva luottamus siihen, että me aina löydetään keinot. Siis tapahtuu kaoottisia asioita, tragedioita, mutta ihmiskunnan historia on myös täynnä tarinoita, jossa me tullaan yhteen, me keksitään asiat uudelleen ja me löydetään syvempi yhteys toisiimme. Niin se luottamus on palautunut ja mä oon pystynyt avautumaan myös rakkaudelle uudestaan. Mahtavaa kuulla. Mä luen tähän liittyvän lainauksen sun kirjasta. Vastoinkäymiset ja itse valitut haasteet vievät kaiken huomiomme ja juuri siksi ne palauttavat meidät tähän hetkeen. Mun mielestä siis äärimmäisen viisaasti sanottu. Mennäänkö siihen vuoteen 2018, kun sä juoksit ja pyöräilit 2400 kilometriä Uuden-Seelannin halki. Oliko se 50 päivän aikana? Joo. Ja silloin sä olit perustanut Sisu Not Silence-kampanjan väkivallattoman tulevaisuuden puolesta. Sun oma keho oli siinä menetelmänä. Tunsit sä semmoista irtipäästämistä silloin, mitä mä tunnen tanssilattialla? No täytyy sanoa, että kyllä se ultra oli kyllä semmoinen, että siinä ei kyllä vielä päästy siihen. Siis totta kai puhutaan tämmöistä runner's high, että se kokemus, niin totta kai juoksussa pääsee semmoisiin tiloihin, missä voi kokea. Mutta musta tuntuu, että se semmoinen joku syvempi irtipäästäminen, joka mulle liittyy siihen, että uskallanko mä päästää irti
siitä, kuka mä luulen, että mä oon tai kuka mun pitäisi olla, jopa niistä kaiken näköisistä viitekehyksistä, tieteellisistä, kulttuurisista, joiden takana on turvallista olla. Että mikä on se nollatila? Että se olisi mulle ehkä se, jos mä jatkan tuohon äskeiseen lyhyesti, että mulle niin kuin rohkein juttu tässä kohdassa mun evoluutiota ja kehitystä on oikeasti löytää se, että kuka mä oon ja olla se autenttisesti ja niin kuin suora lähetys kaiken aikaa. Se on tosi rohkeita. Mutta Uuden-Seelannin sieltä löytyy palasia, mikä johti sit siihen, että on myöhemmin voinut oppia rakastamaan itseään enemmän ja luottaa enemmän. Mutta se oli kyllä mielenkiintoinen rankka matka. Mutta sieltä löytyisi ehkä tärkein osa-alue sisusta, minkä takia mä oon tänä päivänäkin vielä niin innostunut puhumaan siitä. Että en mä varmaan jaksaisi jotain niin kuin pelkkää semmoista, että hei nyt pusketaan ja anna palaa ja tämmöistä. Niin se olisi vähän liian yksiraiteista. Mutta sieltä löytyy se paradoksi, että itse asiassa lempeyden kautta, ja siis lempeyden astuminenhan vaatii usein sisua ja rohkeutta, mutta että se lempeyden tuominen sen sisun vastapariksi on juurikin se, mikä tekee meistä ihan aidosti vahvoja. Ja nimenomaan sillä tavalla, että kun elämä on tämä ultramatka, tämä ei ole sprintti, niin se, että me pystytään juoksemaan, kävelemään, kulkemaan toinen toistemme kanssa ja nimenomaan toinen toistemme kanssa eikä yksin nyreenä, pitkä matka, niin se vaatii kumppanikseen, ei vaan sen puskemisen, että me ollaan niin kuin näin, vaan se, että me pystytään avaamaan ne kädet ja ottamaan toisemme kädestä kiinni. Ja se vaatii sen matkan sinne rakkauteen, jonka mä sanoisin, että en ole kyllä vielä itse löytänyt mitään niin sisukasta matkaa kuin se, että me kuljetaan sinne rakkauteen kohti sitä yhdessä itsessämme. Rakkauteen ja luottamukseen. Onko turvalla ja sisulla yhteyttä toisiinsa? Tosi semmoinen niinku kieppi kysymys. Koska mä ajattelin rakkauden kautta ja luottamuksen kautta. Jotta Kyllä. se avautuu, niin se tarvitsee turvallisen tilan. Kyllä. Tuosta tulee hieno ikkuna siihen, että kun sisu ei aina ole pelkästään hyödyllistä, vaan se voi olla itse asiassa juuri se asia, mikä estää meitä pääsemästä niihin tavoitteisiin. Eli sieltä mun ihan ekasta tutkimuksesta, tämä tutkimuspaperi on tämmöinen Embodied Fortitude Introduction to Sisu, se on Open Access, se löytyy. Niin siellä muun muassa mä kuvaan niin myös tuossa sisun alkemiassa sen, että on niinku 3 erilaista tosi haitallista sisua, mihin niinku se liittyy. Ja ensimmäinen on se, että jos meillä on liikaa sisua, meillä on mitään semmoista tietoista keinoa tutkia sitä, että millä tavalla me käytetään meidän sisua ja huomata, kun se menee vaikka yli, niin se voi johtaa siihen, että me ylivenytetään itseämme, sairastutaan, tehdään itsellemme niin kuin tosi paha juttuja, joudutaan burnouttiin. Siis voidaan lopulta jopa kuolla. Että me vedetään itsemme niin linkkuun, että sieltä ei enää pääse, sillä että me ollaan niin helvetin sisukkaita. Mutta sitten se toinen juttu, joka liittyy tuohon luottamukseen, on tosi tärkeä. Ja se on se, että me sisu voi olla haitallista muille ihmisille ja tosi vahingollista, kun meillä on liikaa sitä kovuutta ja lujuutta. Niin me saadaan kyllä ne asiat tehtyä, mutta se energia, mitä me huoutaan meidän ympärille, niin vetää todella jumiin meidän perheen, työtiimit. Siis työtiimit, kun siellä on ihmisiä, joilla on ihan liikaa sisua tai se on liian kovaa, niin se synnyttää turvattomuutta ja pelkoa. Ja me kaiken aikaa, koska meidän hermosto lukee tätäkin tyhjää tilaa tässä kaiken aikaa, niin se on kehittynyt jäljittämään vastausta juurikin siihen yhteen kysymykseen, joka on se kysymys, minkä kanssa me ollaan synnytty tänne, joka aamu kun me herätään, niin se aloittaa sen hakemisen ja se kysymys on se, että olenko minä turvassa? That's the one and only. Ja mitä mä ikinä siihen se hermosto tuumaa ja vastaa, niin se synnyttää reaktion täällä. Et silloin kun mä koen, että mä oon turvassa, meidän välillä voi olla dialogi. Siellä on tilaa ratkaista ihmiskunnan suurimpia ongelmia, ratkaista työpaikkojen sisäisiä haasteita, tulla yhteen, koska me ei yksin voida tehdä tätä. Meidän täytyy liittää ne kädet yhteen ja siihen tarvitaan turvaa luottamusta. Ja kun se on siellä, niin silloin meistä tulee siis todella voittamattomia ja terveesti sisukkaita ihmisiä. Ja se, jos ajatellaan niin kuin vastakohtaista tilaa kuin turvan tila, niin se on se selviytymistila, jossa esimerkiksi mä olin aika pitkään silloin, kun mä olin burnoutissa,
Ja sieltä tilasta käsin ei synny oikeastaan mitään, koska kognitiiviset kyvyt romahtaa, Just näin. mutta ennen kaikkea se on pelon tila ja meidän negatiivinen vinouma kärjistyy siinä tilassa ja Kyllä. kaikki alkaa näyttää pelottavalta. Siellä ei ole turvaa. Mä en ollut 3 vuoteen turvassa. Ja jos me ajatellaan tällä hetkellä niin kuin sitä, että mitä perään kuulutetaan tällä hetkellä suomalaisessa työelämässä, suorittamista, sisua. Jos mä ajattelen, että mitä mulle on ihan pienestä lähtien tullut mieleen sisusta, niin mulle on tullut mieleen se Suo, Kuokka ja Jussi. Mä näen sen Jussin siellä suon laidalla sen kuokan kanssa yksin. Mulla on ihan pienestä pitäen tullut semmoinen fiilis, että vitsi se on siellä yksin, se on vielä suolla. Tosi vaikea rakentaa sinne yhtään mitään ja sillä on vaan se yksi kuokka. Ja jotenkin siitä lähtien on tullut semmoinen, että hänen pitää nyt suorittaa se talo sinne ja rakentaa se talo yksin. Ja meillä on tämmöinen jonkinlainen aika vahva yksin pärjäämisen eetos täällä Suomessa. Ja se tietenkin johtuu siitä, että me ollaan rakennettu tänne sodan jälkeen tämmöinen ihme kuin hyvinvointivaltio. Kyllä. Mutta miten ihmeessä me voitaisiin päästä irti siitä sellaisesta yksin pärjäämisen eetoksesta, koska siellä ollaan suorittamassa ja suorittaminen johtaa selviytymistilaa ja sieltä ei kyllä nostamaan Suomen taloutta. Tämä on se jälleen yksi nollatila, että toi voi muuttua, niin se vaatii yksilöiltä sitä omaa prosessia, jos me voidaan ja tämä tulee vaatimaan sisua, kun käy itsensä kanssa sen prosessin läpi, että mitä oikeasti sisäinen voima, sisu, mitä se tarkoittaa mulle. Siis se, että joskus voi vaatia enemmän sisua, että uskaltaa sanoa ei, uskaltaa kääntyä pois jostain, mitä on tehnyt. Ja me saatetaan, koska se palkkiohan tulee tässä kulttuurissa siitä, että sä vedät loppuun asti sen, minkä sä oot aloittanut. Mutta sitten jos se hinta, mikä siitä maksetaan meidän perheille, meidän työpaikoille, suomalaiselle yhteiskunnalle, että siis nyt meillä on niin valtavasti dataa siitä, että nekin, jotka ei usko muuten, niin voi katsoa numeroita ja tilastoja. Et nyt pitää oikeasti herätä siihen, että millä tavalla, millaista voimaa me halutaan luoda tänne ja selviytymistä ja tekemistä. Ja kun sä mainitsit ton toisen talvisodan jälkeen ja Suomen talvisodan ihmeen jälkeen, niin se oli se aika, kun meidän täytyi käyttää sitä sisua, mikä on tämä. Että ei silloin ollut tilaa puhua tunteista. Me ei edes tiedetty tunteista vielä silloin mitään, eikä silloin ollut aikaa. Silloin piti, että ne sukupolvet on joutunut maksamaan sen hinnan siitä tosi rankasta sisusta. Mutta nyt me ollaan tässä ajassa ja se mun kutsu itselleni ja siihen keskustelun sisusta, jota mä haluan tuoda, on kysymys siitä, että jos se sisu aikanaan oli se, millä selvittiin maailmansodan jälkeen, niin mä haluaisin kysyä, että millaista sisua tarvitaan, millä me vältetään maailmansota? Ei ainakaan ruuvia kiristämällä. Ei, ja se, että kovuus synnyttää aina vastavoiman, joka on lisää tätä. Että siis me ollaan nähty ihmiskuntana nyt, kuinka pitkälle me mennään sillä. Ja se, että kuinka pitkään ja mitä vielä pitää tapahtua, että me uskalletaan ruveta oikeasti nostamaan huolenpito, toista välittäminen, se hyvyydellisyys siihen rinnalle tosi rohkeasti. Että me halutaan työpaikkoja, jos ihmiset voi hyvin ja hyviä kulttuureja, mutta sitten kuitenkaan ne teot ei välttämättä viittaa siihen, että me luotaisiin kulttuuria, jossa ei tarvitse olla peloissaan. Mä vielä sanon yhden asian, kun sä mainitsit ton Suokuokka Jussi ja se yksin oleminen, niin kuinka moni meistä hermostollisesti on tuossa samassa tilassa työpaikalla, missä me ikinä ollaankaan. Me koetaan hermostollisesti, että me ollaan yksin, koska me ei koeta sitä turvaa, koska me ei puhuta tarpeeksi, että miten me luodaan yhdessä se yhteisönä toisillemme. Ja sanon nyt tutkijana, että please sano, että tämä ei ole pehmeää puhetta. Tämä on ihan tiedettä, eikö niin? Kyllä. Siis tämä on yksi, minkä siihen voi tuoda ja mikä mulle ratkaisi sen, että kun mä löysin siellä Uuden-Seelannin tiellä, kun mä olin yksin siellä, Suokuokka Elisabeth paino menemään
Ja jossain kohtaa, kun mä kuulin sitä tietä, niin mä tajusin, että ei jumaliste, että mun sattu. Ja sitten mä olin luonut tämmöisen mahtavan projektin, joka oli mulle tosi rakas. Se oli tärkeä niin kuin, päämäärä, mitä mä halusin viedä sille eteenpäin. Mutta mä tajusin, että jossain kohtaa, että hitto, että mun on itse asiassa helpompi olla itseni kohtaan ankara ja kova, kun olla itseäni kohtaan lempeä ja rakastava. Ja tosta lähti avautumaan mulla itsellä sellainen polku, mikä tasapainotti sen, kuinka mä näen, mitä sisu on. Ja mä oon varmaan niin kuin, että se tasapainoinen ihminen, joka mä saan tänä päivänä olla, se olisi ikinä tapahtunut ilman tätä ymmärrystä. Ja se, että tuohon vastauksena sun kysymykseen, niin mä pitkään mietin, että no miten mä voin niin kuin tieteellisesti selittää tämän. Että niin kuin, miten niin mukaan, että meidän pitää olla lujia, tiedätkö, niin kuin, että sillähän me ollaan ennenkin. Mutta sen jälkeen, kun mä sukelsin siihen, että mitä meidän tämä sisus, eli nimenomaan tämä sisäinen maailma, meidän keho toimii, niin mä tajusin, että se hermosto, kun se kaiken aikaa etsii nimenomaan sitä, sä mainitsit negatiivisuusvinouman, se etsii koko ajan sitä uhkaa, mikä voi mennä pilalle ja pieleen, koska sillä on selviytymisarvoa. Ja se on sen normaali baseline. Ja sen ymmärtäminen, että kun me ollaan turvassa, eli se tapa, millä mä tuun tähän sun kanssa, joka by the way tulee ihan siellä, mitä mä oon tehnyt jo ennen kuin me tultiin tähän. Et siksi se meidän oma sisäinen prosessi ja huolehtiminen, että rauhoitunko mä, meditoinko mä vaikka, käykö mä tanssimassa tai meikö mä luontoon, hakkaanko mä puita, mikä ikinä se on, millä mä rentoutan itseni, niin se on lahja sulle, koska mä tuon sen hermoston tähän. Ja kun se hermosto löytää sieltä sen, että okei, toi ihminen on säädelty, se on yhteissäätely on se nimi, niin silloin me rentoudutaan toistemme kanssa. Niin kuin aikaisemmin jo puhuttiin, niin tämä on se yksi asia, minkä mä toivon, että me otetaan tosi vakavasti nyt tässä ajassa. Mä juttelin aivotutkija Mona Moisalan kanssa siitä, että tulevaisuuden työelämässä pitäisi ennen kaikkea johtajien ja esihenkilöiden ymmärtää, millä tavalla meidän järjestelmä, meidän ihmisjärjestelmä toimii ja miten meidän hermosto toimii. Se olisi niin kuin ABC-kirjan A. Kyllä. Koska muutenhan, miten me johdetaan ihmisiä, kun me ollaan ihmisiä? Kyllä. Kyllä se hermosto pitää ymmärtää ensin. Ja tämä on ihanaa kuulla tutkijalta. Ja sillä strategialla ei ole niin kuin lopulta mitään väliä, mitä me tungetaan sinne, että me halutaan päästä niin kuin tästä tonne, jos me ei osata johtaa sitä strategiaa oikeasti, mikä on niin kuin tässä meidän välissä. Koska se, että kun se meidän hermosto lyö kiinni, meiltä katoaa luottamus, niin me ei olla aina yhteydessä, meidän dialogi katkee. Niin me ei voida silloin tehdä niitä juttuja, mitä se firma, tiimi haluaa oikeasti niin kuin tehdä. Tai me tehdään ne 60%. Et me ollaan koko ajan vähän niin kuin jäljessä siitä potentiaalista ja mahdollisuudesta, mikä me voitaisiin olla ihmisinä. Miten me päästään kulttuurisesti sinne? Jos mä ajattelen omaa uupumusta, niin mä en aluksi kertonut kenellekään, vaikka mun muisti pätki. Mä en muistanut, mihin mä olin menossa. Mun piti pysähtyä tien viereen. Kaupassa mä en pystynyt päättämään, mitä mä ostan. Mä ajattelin, että mulla oli pitkälle edennyt muistisairaus, mutta mä häpesin niin paljon, että mä en sanonut kenellekään mitään. Mä tunsin myös syyllisyyttä, että mä jätän yhtiökumppanini pulaan. Ja mä varmasti olin silleen aika arkkityyppinen suomalainen mies, joka kaatuu mieluummin saappaat jalassa. Ja mä niinku pohdin, että mä ehkä ajattelin oikeasti, että se on niinku sisukkuutta. Ja sitten vasta myöhemmin mä ymmärsin kirjoittaessani omaa kirjaani, että ehkä kaikista sisukkain asia, jonka mä oon tehnyt, on se, että mä oon myöntänyt oman heikkouteni. Ja kun mä kirjoitin mun omaa kirjaa, niin mä olin täysin auki siinä. Ja moni on tullut sanoa, että se on ollut tosi rohkeata kirjoittaa. Se oli ainoa mahdollisuus mun mielestä. Ja nyt mä voisin sanoa, että sisukkain asia, mitä mä oon tehnyt, on ollut näyttää oma heikkous. Onko se sisukasta? Siis se on niin kuin kulttuurissa, jossa palkitaan nimenomaan sitä, että saappaat jalassa, että vaikka kaadut, niin kunhan pysyt. Niin toi on juurikin
niitä pieniä puroja, kun me tehdään kun sä puhut susta ja sun kokemuksesta aidosti sillä lailla, kun se on tapahtunut, uskallat mennä sen häpeän muurin läpi, joka on tosi se on kovaa kamaa se häpeän läpi meneminen, vaatii sisua, niin silloin sä annat luvan mullekin olla ihminen. Ja vaan sitä kautta me voidaan ruveta käymään aitoja keskusteluja siitä, että miltä meistä tuntuu työpaikalla, miltä meistä tuntuu tuolla julkisilla paikoilla toistemme kanssa ihmisenä. Että se ongelma on se, että me ollaan kadotettu yhteys toisiimme. Ja siihen väliin on tullut, niin kuin mainitsit, häpeää, mutta sitten tosi tärkeä on, kun nyt jälleen mua kiehtoo tämä nollatila käsite niin tosi paljon, on se, että kuinka paljon meidän ajatuksista ja kulttuurista tulee ihan jostain muualta kuin tästä hetkestä. Että se, että sisu on jotain, mikä vie siihen, että me ollaan saappaat jalassa, se, että me eletään niin valtavan kilpailun keskellä, että sä voit huonosti ja sä et uskalla sanoa sitä, on se, että kun tuntuu se paine, että pitää kuitenkin selviytyä, niin tässä mennään satojen vuosien päähän siihen, että darwinismista johdettu sosiaalinen darwinismi, joka perustuu siihen, että meidän täytyy kilpailun kautta, se tulee se menestys. Kaiken aikaa me ollaan asetettu toisemme tiloihin, jossa meidän pitää että firmankin pitää koko ajan lisätä niiden tulosta edellisestä vuodesta. Että se ei riitä, että se on vaikka se sama. Niin me ollaan tällaisen rakennelman keskellä, joka tulee läpi meidän omaan ajatteluun, jopa meidän yksityisajattelun omasta itsestämme. Ja ton kulttuurin muuttaminen, siis toivon, että se jollain pitkällä aikavälillä jotenkin muuttuu, mutta se on tosi iso systeeminen möykky. Mutta jokainen tämmöinen keskustelu, mikä me käydään, sun kirja ja se, että sä käytit sun sisua siihen häpeän läpi menemiseen ja mä oon tehnyt samaa ja niin monet ihmiset, niin se on askeleet sinne oikeaan suuntaan. Mä olin just sanomassa, että tämä muuttuu keskustelu kerrallaan. Ihanaa, että sä oot keskustelemassa juuri tästä aiheesta tutkijana Mesomassa. Täällä. Yes. Mennäänkö ihan vähän vielä sinne sisutermiin sisään, koska mä rakastan termejä. Sisu on toiminnan laatua eikä pelkkää määrää. Sulla on semmoinen termi kuin varjosisu. Mitä on varjosisu? Onko se sitä, kun mä ajattelen, että mä kaadun mieluummin saappaat jalassa, kun otan häpeän vastaan? Joo, siis varjosisu viittaa just siihen haitalliseen puoleen. Siihen sisuun, joka seisoo itse asiassa sen edessä, että me pystytään tekemään ne upeat jutut ja selviämään. Ja mahtavaa, että sä nostit ton, että sisu viittaa nimenomaan siihen laatuun. Ja siis ehkä näin, että sisu terveenä ominaisuutena liittyy nimenomaan ei vaan siihen, mitä tehdään, vaan mitä tehdään. Että jos tästä nyt ottaa vaikka yhden lauseen, mitä voi vähän fiilistellä ja tuoda osaksi sitä, että jos haluaa miettiä, että millaista se oma sisu on, missä tahansa kontekstissa me ollaan, niin sen äärelle pysähtyminen, että millä tavalla mä teen jotain. Pystyykö mä pysymään pikkusen huokosena, jos mä teen ja menen vaikka jotain tosi isoja päämääriäkin kohti, niin että mä huomaan ne kehon sisäiset merkit ajoissa siitä, että pitää levätä tai musta tulee tosi kärttysä tai rupeaa se elämänvoima vähenemään. Että oli Uudessa-Seelannissa tosi tärkeä juttu itselle, että jos mä katson, että musta on valokuva päivältä 8 ja mun leukaperät on aivan tiukat. Mulla on siis naama on semmoinen, iho on semmoista ihan se ilme on tämmöinen. Ja sitten musta on kuva päivältä 38, kun mä olin itse asiassa käynyt sen oman transformaation läpi ymmärtämällä sen lempeyden merkityksen. Ja mä tajusin, että se, että mä oon lempeä, ei tarkoita, että musta tulee passiivinen semmoinen, tiedätkö, ovimatto tai että mä en saa asioita tehtyä, vaan itse asiassa mä juuri sillä käytän sitä sisua viisaasti niin, että se kestää tosi pitkän matkan. Ja se kuva niiden päivien välillä, kun siinä on joku 1000 kilometriä välillä juoksua ja osa pyöräilyä, niin se kuvaa mulle sitä, että mä tein kummassakin tilanteessa äärimmäistä suoritusta edelleen. Siis ihan pähkähullu. En mene enää tekemään mitään tuollaista, mutta se piti käydä silloin läpi ja silloin tuommoista asiat kiinnosti. Niin se kokemus oli täysin erilainen. Toisessa kireä, ahdistunut, kivuissa, tämmöinen rutistuminen.
ja toisessa mulla oli levollinen ilme kasvoilla ja olin just vetänyt sen saman 50 kilsaa juoksua sinä päivänä. Niin kaikki ei välttämättä juosta 2400 kilsaa, mutta sisäinen työ on varmaan aika tärkeää, jotta ymmärtää, että mitä kerroksia siellä on, jotka tuottaa esimerkiksi sitä vaativuutta Kyllä. tai sitä häpeää, että mä kaadun mieluummin saappaat jalassa kuin kohtaan sen häpeän. Mä oon ihan oikeasti joskus ajatellut, että ei vitsi, nyt mulle on tullut sydäri. Mä menen tonne vessaan kuolemaan, että mä en joutuisi häpeämään ihmisten edestä kuolemaan. Niin. Ajattele, tässä vaiheessa häpeä on jo aika tosi vahva. Ja mä ajattelin, että tuolla omalla kirjalla mä pääsen siitä läpi. Mä oon pystynyt tekemään tosi paljon duunia sen häpeän kanssa. Mä en enää ajattele, jos mä sattuu rintaan, että mä menen vessaan kuoleen. Mä en joudu häpeämään. Mä oon ajatellut niinku sitä myös tässä, että 10% suomalaisista on työuupuneita ja 15% on kohonneessa riskissä uupua. Ja jos ajatellaan niin kuin varjosisua, niin onhan se nyt työpaikkojen varmaan yksi suurimmista ja näkymättömimmistä työuupumuksen aiheuttajista. Mä kuulin työterveyslääkäri Eera Ruussilta, että kaikkein vaikeimmin uupuvat he, jotka ovat kaikkein vahvimpia. Kyllä. Eli käyttäneet sitä sisua mahdollisimman pitkään ja sitä varjosisua. Kyllä. Onko oikeassa? Joo, ja sitten mitä mä oon huomannut tosi usein, kun on jutellut ihmisten kanssa tosi paljon aiheesta sisu, niin ne ihmiset, jotka ihan selvästi ulkoapäin näkee, että toi käyttää tosi paljon elämänvoimaa ja on tosi sisukas, niin ne on usein niitä, jotka eivät luonnehtisi itseään sisukkaiksi. Että se on niin korkea se taso tavallaan siihen, että niin kun rekisteröi sen edes, me teen jotain isoa. Että siihen on niin totuttu, että vedetään niin isoilla kierroksilla kaiken aikaa. Ja toi oli hieno, tai upea, mitä sä sanoit tuossa, että se, niin kuin, se oma sisäinen työ ja sen tärkeys, niin siis toihan on lopulta se ultramatka. Että voidaan tehdä niin kuin joku, että käydään karhukierroksella tai mitä me nyt ikinä tehdäänkään, mutta se tosi pisin ultramatka juokstaan sisäänpäin. Ei siis kilometreinä kartalla, vaan oikeasti niin kuin matkana siihen, että ketä me ollaan, mitä me oikeasti ajatellaan. Uskalletaanko me muuttaa meidän elämää ja kohdata itsemme niin kuin tosi rehellisesti ja käyttää sitä sisua siihen. Mä haluan palata tuohon elämänvoimaan, koska mä rakastan sitä sanaa ja mä haluaisin jopa kitkeä itseltäni sana sisu ja käyttää sitä elämänvoimaa. Se resonoi tuossa sun kirjassa ihan mielettömän paljon mulle ja mä huomasin, että sen jälkeen sain vähän semmoisen pienen valaistumiskokemuksen, että mä ymmärsin, että mikä mussa imee elämänvoimaa pois ja mikä mulle taas tuo sitä elämänvoimaa. Ja nyt mä heitän taas lainauksen tuosta upeasta kirjasta. Elämä itse pyrkii jatkumaan ja sisu on se kanava, jonka kautta tämä pyrkimys ilmenee ihmisessä silloin, kun normaalit voimat ovat lopussa. Elämä itse pyrkii jatkumaan. Ja tosta mulle tuli mieleen vahvasti se, että mikä mulle antaa sitä elämäenergiaa ja mikä vie. Kun mä uuvuin, niin toipumismatkalla mä löysin itseni 2 sanan ääreltä. Ja ne oli intohimo ja kunnianhimo. Ja mä ymmärsin, että mun koko työelämäni mahtui niiden alle. Ja mä huomasin, että mä olin tehnyt suurimman osan mun työurastani intohimoisesti, intohimolähtöisesti. Ja se intohimolähtöinen tekeminen antaa loputtoman määrän energiaa, koska se on sisäsyntyistä. Intohimo asuu tässä hetkessä. Silloin mä ajattelen, että mä oon niin kuin ikään kuin kanava ja elämä haluu syntyä mun kautta. Mä niin kuin synnytän sitä itse elämää. Ja sitten taas kunnianhimo on jotain, joka asuu tulevaisuudessa. Ja sitä johtaa vähän niin kuin looginen päättelykyky ja sitten tämä meidän selviytymisjärjestelmä, eli pelko. Ja silloin kun me ollaan kunnianhimoisia, niin me ollaan koko ajan siellä tulevaisuudessa pelkäämässä jotain. Ja
Ja aika usein me käytetään näitä termejä väärin. Mä huomasin, että mä olin käyttänyt näitä termejä väärin. Mä olin sanonut, että mun projektit on tosi kunnianhimoisia. Ja sitten mä rupesin ajattelemaan, että hetkinen, teekö mä mun työtä oikeasti himosta kunniaan, eli rahaan, statukseen, asemaan tai niin edelleen. Ei, en todellakaan, vaan mä olin tehnyt himosta intoon. Eli kunnianhimoa määritti aina joku ulkoinen ja intohimoa aina joku sisäinen, eli jotain, joka halusi syntyä. Ja jos mä ajattelen niin kuin sitä, että nyt me halutaan tätä talouskasvua tänne, me halutaan synnyttää sitä talouskasvua, nyt ruvetaan suorittamaan sitä talouskasvua sieltä pelosta käsin. Se on niin kuin vahvasti sitä kunnianhimoa. Ja musta tuntuu, että mitään suurta ei voi syntyä sieltä pelosta käsin tähän maailmaan. Jos me ajatellaan mitä tahansa startuppia, niin ne syntyy kyllä tarpeesta ja elämä haluaa synnyttää sitä kautta jotain. Ja mun mielestä olisi todella tärkeää vaalia sitä koko sen matkan ajan. Totta kai me tarvitaan myös sitä kunnianhimoa saattamaan se asia sitten eteenpäin. Ja mä ajattelin, että voisiko näistä johtaa jotenkin tähän varjosisuun ja sitten tähän toiseen sisuun, joka onko sille samanlaista nimeä? Mä käytän, mulla on muutamiakin termejä sille toiselle sisulle ja se vähän riippuu yleisöstä, että kumpaa mä käytän. Että on rakentava sisu, joka on tämmöinen vähän neutraalimpi ja sitten on lempeä sisu, minkä mä huomaan, että se saattaa olla jossain vähän jopa pikkusen semmoinen niin kuin herättää vastarintaa, että meissä joskus nousee vahvasti se, että mitä sitä nyt puhutaan lempeydestä, että joku semmoinen sisäänrakennettu järjestelmä sitä vastaan, koska myös niin kuin, että kun me tehdään lujaa töitä, niin me ollaan nähty, että okei, se toimii tällä ja se pitää myös yllä sitä pelon järjestelmää, että me niin kuin tavallaan pystytään sitä kautta toimimaan systeemissä, joka on vedetty tosi kireelle. Ja sitten jos sitä systeemiä lähtee kohtaamaan sanoilla vaikka, että hei, pitäisikö meidän olla ystävällisempiä, lempeämpiä toisemme kohtaan, niin sieltä nousee semmoinen, että tähän kaatuu tämä homma. Mutta ehkä se kaatuu joka tapauksessa näillä spekseillä, millä mennään. Mutta sen lempeän sisun, rakentavan sisun vaaliminen ja sen tuominen osaksi sitä meidän toimintaa tulee määrittämään sitä, että millä tavalla me mennään eteenpäin. Mutta yksi juttu, mikä mulla nousi tosi elävästi tuossa, kun sä puhuit tuosta niinku eri määritteistä ja kunnianhimo, intohimo, niin mä oon viime aikoina kuunnellut tosi paljon James Hillmania, joka on jungilainen psykoanalyytikko. Ja James Hillman sanoi tosi hienosti mun mielestä siitä, että kun hän on siis kuollut 2011 jo, mutta silloin jo puhui siitä, että kun on puhuttu kestävyydestä. Ja nythän kestävyys on todella vahvasti tapetilla ja meidän täytyy optimoida kaikki, että meillä on niin kuin, toimintatavat on kestäviä, business on kestävää, että luo systeemi, joka on niin kuin kestävä, että tämä maailma niin kuin selviää. Mutta Hillman kritisoi sitä ja sanoi, että se ajattelu niin, että toimitaan, että joku asia kestäisi, että se ei katkea tai lopu. Se on aika niin kuin ulkoa ohjautuva juttu. Ja hän toi siihen rinnalle käsitteen kauneus. Et jos me löydetään oikeasti niin kuin sillai sydämestä se, että mikä tässä on suojelemisen arvosta ja kaunista, siis tämä planeetta, sen että puhutaan kestävyydestä, tosi semmoinen niin kuin kaukana oleva käsitteellinen sana, mutta se, että kun me ruvetaankin hidastamaan, luodaan enemmän sitä nollatilaa, niin että me voidaan huomata se ihmeellisyys meidän kumppanissa, luonnossa, meidän jossain työkaverissa, niin sieltä syntyy halu suojella sitä, mitä meillä on. Ja se on niin kuin todella syvästi paljon kestävämpää ja semmoista, mikä synnyttää sitä niin kuin intohimoa, jota me nyt tarvitaan sen eteen, että me saadaan tämä maailma, joka on nyt niin kuin tosi monenlaisella venkuralla, että me käytetään tämä, ei että hyvää kriisiä hukkaan, kriisi on valtava mahdollisuus, niin että me voidaan täältä tulla niin kuin kauniisti ulos. Tähän tulee menemään aikaa, tämä on pitkä transitio, näin mä olen jutellut muutaman futuristin kanssa ja muun muassa Ilkka Halava, mutta sisua ja mieluummin sitä kaunista sisua, niin että me jaksetaan eteenpäin. Ja mikä tärkeintä, sä puhuit äsken kauneudesta,
niin jos ajatellaan tulevaisuutta, tulevaisuuden työelämää, tulevaisuuden elämää, tekoäly tulee tietämään aika tosi nopeasti enemmän kuin kaikki maailman ihmiset yhteensä. Tulevaisuuden sivistys on jotain muuta kuin tietoa. Se on enemmänkin suhdetta tietoon. Ja mä luulen, tai musta tuntuu ainakin tällä hetkellä, mä oon silleen optimisti, että musta tuntuu, että se on tapahtumassa tietynlainen, tai on ainakin mahdollista, että tapahtuu tietynlainen niin kuin inhimillisyyden vallankumous. Ainakin yhteyden vallankumous, koska tekoäly, robotisaatio, ne ei pysty ottamaan tätä ihmeellistä yhteyttä, jota tässä tällä hetkellä tapahtuu. Ja mä luulen, että se tulee nousemaan niin arvoon arvaamattomaan, että siitä tulee meidän kalleinta kultaa. Mitä sä ajattelet yhteydestä ja liittyykö se sun mielestä meidän tulevaisuuden tärkeimpiin työkaluihin? Kyllä. Siis se on se, ja koska siinä tullaan taas siihen, että hermosto, että silloin kun meidän hermosto on siellä parasympaattisessa tilassa enemmän siellä suunnassa ja meillä on se yhteys toisiimme, meillä on se dialogi, silloin me voidaan tulla yhteen luomaan, että tämä ei tule tapahtumaan yksin. Ja nyt tämäkin hetki, mikä meillä on vaikka tässä on tosi rento olla, että huomaa, että oma hermosto on nyt niin kuin rauhoittunut ja me ollaan löydetty semmoinen flow. Niin tästä tilanteesta, kun vaikka tutkii sun kysymystä, että voidaanko me, että voi tulla tämmöinen inhimillisyyden vallankumous, niin se tuntuu niin kuin maailman loogisimmalta, aivan päivänselvältä hommalta. Joka hetki, kun me niin kuin saadaan yhdessä kokea jonkun toisen ihmisen kanssa tämä tunne, on maailman uskomattominta, niin kuin, se on taianomaista. Mutta sitten myös se todellisuus iskee päälle, kun me mennään tuonne kiireen keskelle, jossa hermostot on epäsäädeltyjä ja siellä on se pelon maailma, niin se tuo niin kuin ne kaksi maailmaa rintarinnan. Ja siinä onkin se, että me pidetään sitä uskoa, faith, ei ehkä toivoa edes, kun toivo on se, että me toivotaan, että joku on toisin, niin silloin me ei lähdetä toimimaan tavallaan sen, niin kuin näiden kahden käsitteen välillä on niin kuin aika iso ero itse asiassa, kun nyt lähtee seuraamaan. Mutta se, että me jaksetaan toimia sen paremman maailman hyväksi, vaikka monta kertaa tulee todistusaineistoa tuolla arjessa sitä vastaan, että ei tästä mitään tule. Ja siis se on ihan niin kuin tärkeä puhua tästäkin ääneen, että siinä on nämä kaksi puolta kaiken aikaa. Kaikessa on kaksi puolta, yin ja yang. Sä oot kirjoittanut myös kirjassa yin ja yang käsitteistä. Kirja alkaa aikidosta. Se on sulle todella tärkeää. Aikido, ja se ei todella perustu hyökkäykseen tai sen hyökkäyksen vastustamiseen voimalla, jos on oikeassa, vaan vastustajan voiman vastaanottamiseen ja uudelleen ohjaamiseen. Perustuuko tähän aikidon viisaus? Joo, ja siksi se on niin valtavan nerokas aikido, koska sen ytimessähän on konfliktin purkaminen. Ja niin kuin mikä tahansa mikrohetki, kun sä oot jossain keskustelussa työpaikalla tai kumppanin kanssa tai sulla pitää käydä joku vaikea keskustelu, niin se, että kun sieltä tulee se semmoinen joku tiukka energia, niin välittömästi, me ollaan kaikki oltu tässä, että kun se joku heittää se toinen tyyppisen kommenttiin ja me otetaan se vastaan tälleen näin, niin siitä tulee jännite meidän välille. Kumpi päästää irti ja siihen voi jäädä tosi jumiin ja se on energian haaskaamista. Siis siinähän energiaa vuotaa hukkaan, mitä voisi käyttää siihen, että me katsotaan niin kuin yhdessä samaan suuntaan, että miten me lähdetään eteenpäin. Tämähän on se ihmiskunnan dilemma tällä hetkellä. Me tapellaan toistemme kanssa samalla, kun pitäisi oikeasti ratkaista aika isoja juttuja. Niin siinä nimenomaan, että kehitetään sitä herkkyyttä, että siinä pitää tavallaan löytää se nollatila liikkeessä koko ajan. Ja että sen tuntee, että minne se vastustajan energia on menossa, kun se lähtee sua kohti. Sitä varten sun pitää kuunnella sitä ihmistä, pysähtyä, olla vastaanottavainen. Hei, mitä toi haluaa sanoa? Eikä vaan kuunnella niitä omia ajatuksia siinä tilanteessa. Ajoitus pitää olla myös oikein. Ja sitten kun se liike tulee sieltä, niin se tavallaan ohjataan sinne, minne se on jo muutenkin menossa. Eli sä otat sen energian käyttöön. Ja tämä on se, miksi mä oon niin rakastunut tähän lajiin. Mulla siis taustaa muualla, kung fu on ollut muun muassa. Mä olin Kiinassa opiskelemassa sitä ja tein väikkärin yhden artikkelinkin
siitä ja systeemiälystä, joka on siis Esa Saarisen ja Raimo Hämäläisen ihan huikea kokonainen viitekeys sille, miten elää hyvää elämää yhteisössä. Niin Aikidon matka on mulla vielä lyhyempi, mutta se, mikä mua viehättää siinä on se, että kaikki, mitä siellä dojolla, eli paikka, jossa harjoitellaan, tapahtuu, on suoraan oikeasti vietävissä ja kuuluukin viedä sinne elämään sen ulkopuolelle. Et Aikidon perustaja sanoi aikanaan, että se aikido, jos se ei niin kuin näy siellä ulkopuolella, niin se ei ole edes aikidoa, vaan se pitää kääntyä nimenomaan siihen meidän ihmisten välisyyteen. Eli tämä filosofia on siis tätä samaa rakennetta kuin lempeä sisu ja varjosisu. Onko aikido niin kuin varjosisun vastakohta? Onko aikido lempeää sisua? Siis silloin, kun aikidossa se aiki, eli kun se tulee sanoista aikido ja ai on harmonisoida, eli löytää se semmoinen flow. Siis se on ihana tunne se. Sä tiedät sen, kun sä teet jotain projektia tai joku juttu ja se vaan niin kuin menee näin. Siinä on vähän turhaa energian käyttöä. Ja sitten se ki on se elämänvoima, energia. Eli miten harmonisoida sitä energiaa tässä. Ja do on se harjoitus. Niin siellä aikidossakin jopa niille, jotka on harjoitellut tosi pitkään, niin ne sanoo, että se voi kadota se aiki. Että se on niin kuin vaikea löytää se piste, mutta sen tuntee, kun sä osut siihen semmoiseen flowhun, eli kun se aiki tapahtuu. Eli parhaimmillaan aikido on juuri sitä, parhaimmillaan sisu on juuri sitä, että me osataan toimia harmonisesti paineen alla. Eli optimaalista tietoisuuden tilaa. Jos me ajatellaan, että mitä on flow. Flowhan on optimaalista tietoisuuden tilaa. Mutta tämähän on siis, sä oot puhunut paljon johtajille, eikö niin? Jos ajatellaan nyt tätä, että aika moni tuolla ajattelee, että nyt pitää kiristää sitä ruuvia ja nyt pitää antaa vähän lisää sitä ruoskaa, että kun on ennenkin annettu. Ja me kuitenkin nähdään, että se flow-tila johtaa sinne voittoon ja vähän se aikidon käyttö, sen vastustajan voiman käyttö omaksi hyväkseen. Niin sä oot joskus viitannut termiin somaattinen johtajuus. Mua on kiinnostanut tosi paljon eri johtajuustermit täällä, kuten palveleva johtajuus, inhimillinen johtajuus. Joskus puhuttiin arvojohtajuudesta. Mitä somaattinen johtajuus tarkoittaa? Joo, no somaattinen johtajuus on nimenomaan sitä, joka ottaa huomioon sen, että sen lisäksi, että meillä on tämä valtava mielen kapasiteetti kognitio, joka ei kuitenkaan ole kokonainen ja täydellinen, jos me ei oteta myös sitä kehoälyä, eli sitä tästä alaspäin, mikä on valtava maailma iso. Et kuitenkin meidän siis toiset aivot sijaitsee meidän suolistossa, jotka on itse asiassa ihan ensimmäiset aivot. Et kun siki lähtee kehittymään, niin se ensimmäinen pieni putki, jos tulee aivot, on meidän suolistoaivot. Ja että jos moni kokee, että ei tästä tule mitään, tämä on liian rankkaa, niin no ei se ole mikään ihme, kun sä käytät vaan puolia sun aivoista. Et meillä on valtava mahdollisuus tässä. Ja tämä on myös, sanoisinko, että ihan valtava kilpailuetu niille firmoille, niille tiiminvetäjille, niille yksilöille, niille johtajille, jotka haluaa oikeasti lähteä kehittämään tätä puolta itsestään. Tai sitten niin ei tehdä ja sä kautat kuin sun kilpailija, jonka työkulttuuri on parempi, ihmiset voi hyvin siellä on vähemmän pois lähteviä tyyppejä, vähemmän sairauspoissaoloja, ihmiset voi paremmin toistensa kanssa, ne pystyy ilman häpeää käymään palavereissa ja ideoimaan ja kaikkea, niin sitten sä joudut katsomaan, että ne muut itse asiassa tulee menestymään paremmin. Että se koko ajan vie takaisin sinne inhimillisyyteen. Ja nyt meillä on niin paljon dataa, tutkimustietoa, meillä on niin paljon kouluttajia, siis ihan huippututkijoita, käyttäytymistieteilijöitä, jotka pystyy opettamaan nämä perusasiat, jos me halutaan. Niin tässä on se resetin mahdollisuus niin kuin ihan oikeasti. Ja miten me saadaan se sinne niin kuin strategiaan ja investointeihin mukaan? Koska musta tuntuu siltä, että edelleen eletään sitä niin kuin kvartaaliajattelua, että kyllä me tämä kvartaali vielä kestetään vähän ruoskimalla ja vähän pistämällä ruuvia kireemmälle, eikä meidän tarvi oikeastaan niin kuin investoida ollenkaan tähän työhyvinvointiin just nyt, mutta seuraavalla kvartaalilla taas uudestaan. Niin. Ja sitten menee koko ajan eteenpäin. Miten me saadaan ihmiset ja organisaatiot ymmärtämään, että se on mieletön investointi ja siitä syntyy supertuottavuutta?
No siis sehän menee niin, että me tullaan joko ymmärtämään hyvällä tai pahalla. Että joko se tulee pakon kautta, että me huomataan, että oikeasti että kuinka paljon on ihmisiä, jotka on uupuneita burnoutissa ja voi tosi, tosi huonosti. Niin silloin me joudutaan muuttamaan ennen pitkää. Että se voi mennä sen trauman kautta. Että monestihan me kasvetaan sitä kautta, että jotain hirveän dramaattista tapahtuu. Mutta sillä on myös ihan valtavan kova hinta. Että kuinka kauan sullakin kesti burnoutista toipua. Mä oon itse käynyt burnoutissa kanssa ja mulla meni 2 vuotta ennen kuin mun keho tuli semmoiseen tilaan, että kun tuli joku mahdollisuus, jos me jouduin vähän kurottuun pidemmälle, että mulle heitti tulla semmoinen, että en mä pysty tohon, että mä oon nyt niinku levossa ja rentona ja valmis ottamaan maailman vastaan, niin siihen meni niinku ihan liikaa aikaa. Tai tarpeetonta aikaa. Siihen menee se aika, mikä siihen menee, mutta se, että pitikö sinne mennä ylipäätään sinne burnouttiin. No. Niin, mutta se toinen puoli on se, että me puhutaan, kerrotaan, julkaistaan positiivisia esimerkkejä positiivisesta johtajuustoiminnasta, joka perustuu myös siihen kehoälykkääseen, inhimilliseen, ihmisten välisyyttä nostavaan, lempeään sisuun ja kaikkeen siihen. Me tuodaan niitä esimerkkejä. Tuodaan se, että kuinka ne firmat menestyy, joilla on tätä. Että raha ymmärtää rahaa. Siis, se on niin. Siis ne, jotka välttää rahasta, niin ne haluaa nähdä sen, että mitä se tuo. Ja siitä on tutkimusta, siitä on numeroita. Ja se on myös ihan maalaisjärkeä. Yksi työuupunut maksaa ihan valtavia määriä ja sitten se kerrannaisvaikutus on ihan loputon. Vuonna 2024 Kela arvioi jo, että mielenterveysperusteiset sairauspoissaolot maksoi valtiolle miljardin, eikä siihen otettu huomioon sitä, kuinka paljon se maksaa yrityksille. Me ruvetaan olemaan loppupuolella tässä. Mä otan taas yhden lainauksen tuolta kirjalta, koska se oli niin mahtava. Ja oli myös ihana kuulla se sun itsesi lukemana. Sulla on todella kaunis ääni ja sitä on ihana kuunnella. Itse asiassa mun hermosto rauhoittuu aina, kun mä kuuntelin sitä. Kiitos siitä. Jos me ajatellaan, että miten me muutetaan tätä systeemiä ja voiko se muuttua, niin tässä oli mun mielestä hieno lause. Pelon lyijy voi muuttua sisuksissa rohkeuden kullaksi. Ja tässä on semmoinen niin kuin tietyllä tavalla, jonka minä haluaisin tatskata itseeni, koska mä oon taipuvainen oleen siellä huoliajattelussa ja siellä pelon lyijyssä. Ja se, että mä näen sen niin kuin rohkeuden kullan jollain tavalla aika vahvasti mielikuvissani, että millainen se on, koska se voittaa aina. Elisabeth Lahti, sä oot tehnyt ihan korvaamatonta työtä, kun sä oot tuonut sisukäsitteen ja tutkinut sitä sisua, uudistanut sitä sisukäsitettä. Mikä sai sut niinku ensimmäistä kertaa oivaltamaan, että se sisu ei ole pelkkää harmaan kiven läpi menemistä? Tapahtuuko se siellä juoksutapahtumassa vai sitten sen jälkeen? Onko se ollut pitkä matka? Siis ensinnäkin kiitos sun sanoista. Tosi paljon. Se on ollut just semmoinen portaittainen prosessi, mutta se iso oivallus oli siellä Uuden-Seelannin pitkällä suoralla. Ja mä niin kuin muistan sen hetken. Se oli Fox Glacier lähesty, se oli päivä 12. Että oli takana joku 600 kilsaa, mitähän siinä oli, yhtä jaksosta juoksua, 12 päivää 50 ultraa. Ja siinä kohdassa, kun mä tajusin, että tämä projekti, joka oli mulle niin rakas ja symbolisoi rakkautta ja rohkeutta toimia ja laittaa itsensä likoon, eihän mä tiennyt, miten tuommoisessa käy. Ja niin kuin ihan pähkähullu tavoite, mä treenasin 2 vuotta sitä varten, lähdin niin kuin nollasta. Ja moni sanoi mulle, että toi on mahdollista. Että kun sulla ei ole ultrajuoksijan taustaa, niin sun niin kuin nivuset ja kaikki, niin kuin, että ei ne vaan kestä. Ja siihen se mun ajatus oli, että no on vaan yksi tapa selvittää. Ja että sitten jotain dataa mä siitä saan, opin tunteen itseeni, niin kyllä siihen väikkärin tulee artsu joka tapauksessa tästä. Että ei tarvi onnistua. Tai että se ei tarvitse mennä niin kuin mä suunnittelen. Mutta sitten se, minkä mä huomasin siinä, että ensinnäkin se mun oma, että kun meillä kaikilla on se sisäinen rumpu, tämä, mikä on tärkeä tuntea, se meidän oma sielun ääni, se sydän, niin jossain kohtaa se oli vaihtunut ja sekoittunut siihen ulkopuolelta tulevaan rummun ääneen. Että se paine siitä, että mä oon lähtenyt tänne, mä oon sanonut kaikille, että mä teen tämän,
Sitten ne ihmiset, jotka niin kuin sanoo, että ei se ole mahdollista, niin sitten ne tiedätkö, niin kuin pääsee sanomaan, että no, mitä se nyt sinne edes lähtikään, niin kuin, että annetaan niin kuin enemmän tilaa toisillemme kokeilla. Ja me tullaan näkemään myös, kun me epäonnistutaan. Me ei olla aina parhaimmillamme, mutta sieltä tulee just sitä tilaa, missä me voidaan niin kuin kaikki nousta parhaimmillamme niihin kykyihimme, kun me annetaan sitä enemmän sitä hengitystilaa. Ja onneksi mä uskalsin lähteä tuolle matkalle, koska mä löysin sieltä sen aarteen itselleni, että mä tajusin, että mulla on ollut helpompaa olla itseä kohtaan ankara. Ja sieltä pienestä, että kun se kuori vähän murtu, niin sieltä lähti niin kuin nousemaan ulospäin sitä vanhaa lyijyä. Ja pikkuhiljaa, sit kun oppi ymmärtää, että miksi toimin niin kuin toimin, miksi olin vaikka jäänyt niin pitkään siihen suhteeseen, siihen väkivaltaiseen suhteeseen, koska mä niin lujaa halusin nähdä, että se muuttuu ja että siinä on onnellinen loppu. Mutta jossain kohtaa se, että meidän täytyy pitää itsestämme huolta, niin kuin varsinkin tuommoisessa tilanteessa, niin löytää omat terveet rajat, olla lempeitä toisemme kohtaan, rakkaudellisia itseämme, mutta myös niin kuin sisulla ne, että missä kohtaa on ei, missä on kyllä. Ja se on kaikki sitä itsetuntemuksen matkaa. Ja se on ehkä se, miksi se sisu on mulle niin loputtoman kiinnostava juttu, koska se on todella elävä. Siis se ei ole vaan 4 kirjainta, käsite, joku tommoinen sisäinen voima, vaan parhaimmillaan kun sen syliin hyppää ja ottaa sitä kädestä kiinni, se vie meidät seikkailuun, joka on se meidän itsetuntemus, know thyself. Ja se on niin kuin loputon matka ja se on se suurin matka, mikä me lopulta käydään. Ja meidän jokaisen pitää siis käydä se matka, että me tutustutaan itseemme ja löydetään se itse sieltä sisältä. Itse. Silloin kun mä uuvuin mun työssäni, niin mä huomasin, että mä olin rakentanut mun identiteetin pelkästään työn varaa. Ja mä en löytänyt sieltä sisältä yhtään mitään. Mä en tiennyt, että kuka se tunna enää on siellä sisällä, kun mä jäin pois duunista. Ja se oli aika pelottava hetki. Ja mä etsin sitä tyyppiä aika tosi pitkään. Ja sitten mä löysin sen lopulta sieltä ytimestä. Ja nyt kun me ollaan puhuttu tässä, niin se on se paikka, josta se elämän voima lähtee multa. Se on se ydinmehu siellä. Ja se on se paikka, jossa se sisu asuu. Mä tiedän täsmälleen, missä se on tällä hetkellä mun kehossa. Vitsi, ihan mieletöntä. Tähän voitaisiin jättää näin upeisiin ja kauniisiin sanoihin ja ajatuksiin, jota tässä heräsi, ja varsinkin tuntemuksiin. Mutta koska formaattiimme kuuluu vielä viimeinen kysymys, joka kysytään kaikilta, on se, että mikä yksi yksittäinen asia pelastaa suomalaisen työelämän? Tämä on kyllä tämmöiselle tutkijalle vähän vaikeaa tämä yhden asian valitseminen. Mutta kyllä mä kuitenkin aion mennä sinne, mitä sisu on opettanut mulle paradoksaalisesti enemmän, joka ei ole se ainoastaan se jaksaminen eteenpäin meno, mitä se myös on, me tarvitaan sitä, mutta se eteenpäin meneminen ilman sitä, että miten me tehdään se kauniisti, tulee viemään meidät syvemmälle sinne kiikkiin, missä me ollaan, niin se on se toistemme näkeminen ja se hyvyydellisyys. Eli sanotaan, aion nyt käyttää sanaa rakkaus. Ja millä tavalla se ikinä näkyykään sitten työpaikoilla, että se on toisen huomioimista, ymmärtämistä ja sitä, että me oikeasti ollaan kiinnostuneita toistemme hyvinvoinnista, niin se yhdistettynä siihen sisuun, niin meillä on siinä se kokonainen paketti. Sillä se lähtee. Elisabeth Lahti, kiitos. Rakkauteen on hyvä lopettaa. Wow. On uudelleen käynnistyksen aika. Tulevaisuuden työelämä ei pelastu pelkällä kovalla sisulla, suorittamisella tai yksin pärjäämisen eetoksella. Mutta ehkä se pelastuu sen sijaan kyvyllä tunnistaa varjosisu, siellä missä se kuluttaa. Tai kyvyllä vaihtaa sisun laatua ankaruudesta lempeyteen ja kyvyllä kuunnella kehoa silloin, kun mieli ei vielä tiedä.
Ja ehkä myös sillä, että me muistetaan olennaisin. Ihminen ei ole suoritusyksikkö, vaan elämän voiman kanava. Ja sisukkainta voi joskus olla se, että uskaltaa tunnustaa olevansa väsynyt tarpeeksi ajoissa. Jatkakaa keskustelua käytävillä ystävät, kollegat ja kylän ihmiset. Valoa, uteliaisuutta ja muutoksessa navigoimisen riemua joka ikiselle.